Rakkaus on iso sana. Joskus sitä on vaikea näyttää. Kun aikuisen sydän on jäässä, myös lapsen sydän jäätyy. Sun sydän ei saa olla jäässä. Näytä, että välität. Ice Hearts pelasti nuoruuteni. Ice Hearts-toiminta piti mut oikealla tiellä. Ei syrjintää, mutta paljon kavereita. Tää joukkue antoi mun elämälle paremman tarkoituksen. Jääsydän antoi uuden alun. Avun kasvaa mieheksi. Ice Hearts muutti mun ja perheeni elämän. En unohda teitä ikinä. Ice Hearts haluaa jokaisen lapsuuden johtavan hyvään aikuisuuteen. Tämä urheilujoukkue opettaa keskittymistä ja tiimityöskentelyä niin koulussa kuin kotonakin. Auta Ice Heartsia auttamaan. Lähetä tekstiviesti Ice Hearts numeroon 16588.